Harjoite yksinkertainen. Tehtävä. Lyöskö molemmilla käsillä, eli työnnät ikään kuin työt taaksepäin. Paa. Jonka jälkeen mä lähden tulemaan täältä päin sivulle ja sen jälkeen pyörätät sinne mun taakse. Eli yksinkertainen harjoite. Lähden täältä. Paa. Mä tuun takaisin. No ja tätähän voidaan sitten vaan nopeuttaa jälleen takaisin. Lyötti työhön. Paa. Samalla lailla, mutta jotenkin sinne jalan mukaan. Eli mä lähden ensimmäisen pyöritän potkasta, sen jälkeen lyön. Ja nyt kun hän lähtee tulemaan kohti, niin mun pitää päättää ilman, että toi osuu mulle, ilman, että mä osun siihen. Ei nyt opeteta turha läpiköitä sieltä niin kuin välistä pois, koska se me ei tarvita sitä. Eli me lähdettiin tästä, mä lähdin hakemaan potkulla. Vähän ojennan jalkaa, lyön. Ja sitten kun se lähtee tulemaan vaan alta pois ilman, että mun tarvii koskettaa. Nyt mä käännyn vaan ja sen jälkeen mä lähden tukemaan päin. Yritän saada tällä osua. Sitten jos ette millään saa osumaan, niin sitten alatte fuskaamaan. Ja sitä se fuskaaminen tarkoittaa tätä. Eli kun mä käännyin, nyt mä sain osumaan, kun mä työnsin kädet suoraksi. Jos ette 4 kertaa saanut osumaan sillä, että olette pitänyt täältä, niin sit rupeatte puskaamaan ja lyötte sinne. Manuelina niin teen vai samsottaa mitan. Voi lähdet potkasemaan. Ja et se kun mä liiku yhtään mihin. Poistetaan toi tyyli ja vedä samanlainen potku tohon noin. Pam. Ja kummasti alkaa tapahtua. Tästä syntyy meille helposti niinku se harha, että mä oon kuin seinä. Ja se mitä mä poistan sen sillä, että nyt Samsak, sä oot mitannut on, okei. Nyt mä käännyn pois. Ja kun mä käännyn sua kohti, niin heti potkasin. Pam. Nyt rupeatte näkemään vähän erilaista tulosta. Eli se isoin harha, mikä me aina synnytetään, on se, että vittu mä nojaan tähän muuriin ja sitten toinen on se, että ei se liiku sit mihinkään. No eikä se liiku, otetaan tyyni pois ja kokeile uudestaan, kato sitten. Vetäisit tuohon maksan kärkeen, niin kun sit kummasta. Eli, nyt kun sä huomasit, että mä käännyn, tuli potku. Pam, mä lähdin tulemaan sua kohti ja mä käännyn saman tien uudestaan. Ja sit vaan jotakin. Ja jotakin voi olla tuleekin 2 kädellä lyötiin eteenpäin, työtään paukkoita. Pam! Mitä ongelma? Se voi olla se polvipotku. Pam! Minä saat menemään taaksepäin. Ja nyt sä pääset jälleen taas ottamaan itsesi eroa. Eli mitä mun pitää tehdä? Mä lähden sitä. Mä käännyin, pam! Mä tulin päin. Mä käännyin, pam! 3-4 kertaa haette sen käännöksen sinne mukaan ja lähdette katsomaan. Ja nyt me harjoitellaan koko aika lyömistä, liikkumista, potkimista, liikkumista, tasapainon säilyttämistä. Se on se, mitä me tässä pyritään tekemään. Okei? Mä voin lyödä alalla käsin, ei mitään. Pam, pam. Tää on ihan täysin ok. Ei tarvii laittaa käsiä nyrkkiin. Pysyy nyrkit edessä. Pam, pam. Sillä, että niin, nyt kun Mikko löi sen ensimmäisen osuman tänne, tokan osuman tänne, nyt heilautan tästä se vatsa. Mä haluan vaan, että se siirryt alta. Pam, pam, pam. Jonka jälkeen sä otit toisella puolella. Pam, pam, pam. Eli tämän tavoitteena on antaa sulle vaan elementti, että hei, mitä sun lantio tekee, että sä pääset käyntiin. Et me jäädä sellaiseen ajatukseen, että minä löin ja nyt mä ihailemaan temppuni onnistunut. Koska vaikka tuossa menossa taaksepäin, ei se välttämättä on pysty lyömään, mutta sitä pystyy potkaisemaan. Ja mun pitää ymmärtää, että hei, minä jatkan liikettä tänne, mun pitää päästä sinne sivukulmaan. Nyt me tuolla autetaan sitä kaveria. Aina kun tulee osuma vatsaan, niin sä tiedät, että jotain. Eli nyt sama harjoite. 1 lyönti, heilautus. Mä lyön saman tien takaisin. Ja nyt lyö vaan vastaan kädet. Ei mitään, mutta ihan sama mitä. Siis voi olla, että käsi tulee eteen tai sä lyöt siihen, mutta mä annan sulle sinne maan. Eli tulee 1, 2, heilautus, pam. That's it. Tän tavoite mä löin läpi ja mä lyön takaisin.
Sitten jos et kertaakaan osu päähän, niin lyökää vaikka vatsaan. Sä voit sitä korkeutta säädellä. Toisen tehtävää vaan lyödä vastaan. Nyt voi totta kai todennäköisesti kylmävarrella se lyönti tai jollakin muulla, mutta siinähän siitä tulee se torjunta. Kun joku tulee kohti meidän kasvoja, niin pää tekee tänne. Pää menee taas. Ja monesti kädet työntyy. Nyt me halutaan siihen pään liikkeeseen, poispäin menevään liikkeeseen yhdistää se pois. Ja nyt tällainen harjoitus. Eli nyt kun mä haluan hankkia, laitas Mikko toi jalka. Nyt kun mä haluan hankkia tolle jalalle, kokeile potkaista tuohon. Ja nyt mä lähden yhdistää tähän pois. Älä anna tän osua sua nenään. Ja osu tonne. Pam, pam, pam. Kokeilta, että tää vaan terävästi sitten kertaakaan saa ottaa kaverin nenään, niin huonosti on taas minua. Tilanteeseen toki, että mä puotan sen nyt täällä. Pam. Mulla on kädet täällä. Mutta se mitä mun kädet lähtee, niin rupeen tekemään tämmösiä räsiköitä. Ja nyt koittakaa saada tehtyä tällainen temppu. Eli kun toi on tulossa tänne, niin tässä läpähtyy tää kohti olkapäätä. Sä saat onnistumaan sen, että samanaikaisesti kun sun jalka osuu tonne ja toi käsi osuu tonne olkapäähän, niin voi olla aika hyvä nyt. Eli tästä on. Pam. Kokeilta.